Speakers Forum Live. Konsepti on nyt startattu. Tämä ei ole niin sanottu perinteinen webinaari, jossa isketään yksi kamera jaloilleen ja sen jälkeen se käydään painamassa rekki ja yksi ihminen puhuu, vaan se, että on juontaja, on puhuja, on muita esiintyjiä, niin se suo sen dynamiikan ja keskustelumahdollisuuden, joka voidaan sitten avata sinne päin. Puhuja toimii tilanteen johtajana ihan niin kuin normaalissakin live-tilanteessa. Ihmiset kommentoi kesken tämän lähetyksen ja puhujat poimii sitten osallistujien kommentteja. Ja ne voi tulla sieltä pelkkänä äänenä tai voi tulla ääni ja kuva. Ja näin me saadaan interaktiivisuutta tähän Speakers Forum Live-lähetykseen. Tässä näitä mahdollisuuksia on, mutta jos tämä kiinnostaa, innostutte, niin ottakaa yhteyttä Speakers Forumiin. Tilatkaa lisää ja hyvää etätyöpäivää.